2 joukkuetta. Vain yksi henkilö voi voittaa. Kilpailijat osallistuvat luonnetta vaativaan kisaan, jossa on hyötyä luovuudesta sekä kovista hermoista. Heissan, mä oon Sari ja mä haluaisin diiliin sen takia, koska mä osaan ruotsia ja mä oon kuullut, että siellä on tosi hyvää kahvia tarjolla. Moikka, mä oon Mervi. Mä opetan historiaa ja yhteiskuntaoppia. Ja mut pitäisi valita diiliin, koska mä oon todella pirtsakka ja ehdottomasti opiskelijoiden lempiopettaja. Perinteeksi muodostunut kisa Männästä on jo vuosikymmeniä liikuttanut Kokemäen lukion opettajia ja naurattanut oppilaita sekä muita YouTuben katsojia. Spektaakkeli on ollut aina mainio tapa apeille päättää koulunkäynti ja siirtyä lukulomalle. Moi, mä oon Erika Hein ja mä oon Porista. Ja mä oisin loistava valinta diiliin, koska mä vihaan YTL:ää ja YTL vihaa mua. Ja mä haluaisin voittaa tämän kisan, koska porilaiset ei yleensä koskaan voita mitään. Moi, mä oon Laura Aaltosetälä ja mut pitäisi valita diiliin, koska mä osaan puhua sujuvasti 4 eri kieltä. Cheers! Tänä vuonna opettajien tehtävä on muun muassa liikuttaa jatkaa poikia lentopallon parissa, joka ei ole helppoa, sekä toimia Volt-kuskeina. Tämä ei kuitenkaan ole maksettu mainos Voltille, emme saa tätä sponsoria. Moikka, mä oon Laura Palo. Mut pitäisi valita diiliin, koska mä opetan matikkaa ja kemiaa. Tilastot on mun vahvuus matikasta. Ja jos mä en niitäkään osaa, niin sit Ville auttaa. Kannattaa katsoa matikkamatskut YouTubesta. Kuvaaks tää jo? Hei, mä oon Soilia, mä oon äidinkielen opettaja. Siis mun kannattaisi ottaa tähän, koska mulla on tosi pitkä kokemus. Ja siis mä sanoin, että mä opetan äidinkieltä ja siis täällä kursseilla käydään tämmösiä kaikki niinku A, B. Ja joo, vois sanoa 25 pistettä. Ja siis hei, tää on mun lempikirja, että kannattaa lukea Värrikin Stoolin tarinat. Opettajien supersankareihin verrattavat taidot tulevat esille ja jokaisesta löytyy jotain puutteita tai vikoja. Edes opettajat eivät siis ole täydellisiä. Kukapa olisi uskonut? Niinpä, ei kukaan. Mä olen Juhani Grönroos, nuorehko, noin 60-vuotias kokemäkiläinen. Entinen biologia- ja maantiedon opettaja, nykyinen rehtori Kokemäen lukiossa. Minulla on vaimo, 2 lasta, jotka ovat tosin jo aikuisia. Olen ollut politiikassa mukana 30 vuotta. Diiliin aion osallistua siksi, että saisin jotain tekemistä eläkepäivilleni. Tapahtumapaikkoina toimivat muun muassa Kokemäen lukion tilojen lisäksi Räätälinkatu Matomäessä sekä Kaskistontie 23, jossa sijaitsee Panelian jäähalli. Juonenkäänteiden aikana ei vältytä erimielisyyksiltä ja kilpailijoiden henkistä kanttia mitataan hurjasti. Moi, mä oon Inga-Maria ja mä haluan diiliin, koska mä oon paras liikkaope ja mä en syö ikin mäkisiä. Moi, mä oon Katja. Moi, mä oon Oki. Me oltais hyviä diiliin, koska me ollaan nuoria. Ja koska mä olen yksi ainoista ihmistä, jotka osaa kirjoittaa Nietzsche. Moikka, mä oon Marjo ja osaan soittaa tosi hyvin pianoa ja kaikkia muita maailman soittimia. Korkeakoulun suluissa Peipohen ala-aste, Tulkkilan ala-aste sekä Lähteenmäen koulu ja niin edelleen käyneet näyttelijämme ovat valmiita uhraamaan maineensa ja isänmaansa videomme puolesta. Videota tähdittävät muun muassa supertähtemme Veeti Nylund, jääkiekossa E2-aluesarjan A-tason mestaruus, Niko Vauranoja, ex-jalkapalloilija 10 vuoden takaa, ja Tomas Kaunisto, kansainvälinen kirjeenvaihtajamme Ranskan suuntaan. Tein just henkilökohtaisen ennätyksen, 300 kiloa, 50 kertaa. Ja muuten hei, mä oon Jari, mä oon Seppälä Jari, mä oon Paneliasta ja mä oon lukion ja yläkoulun liikunnan opettaja.
Mä haluaisin osallistua siihen kilpailuun, koska mä haluan saada Banelian maailman kartalle. Joo. Kisaan osallistujilta ei vaadita mitään, mutta pääpalkintona voi voittaa männän. Myös kisan keskellä on luvassa huimia palkintoja. Rangaistuksia tullaan jakamaan myös jos ja kun ne ovat tarpeellisia. Päivää. Olen Jari Hokkanen, Kokemäen lukion fysiikan ja matikan opettaja. Haluaisin voittaa diilin, jotta voisin hemmotella alikoulutettua vaimoani. Oletteko valmiita? Me ainakin olemme. Tai ainakin melkein valmiita. Joitain asioita täytyy vielä hoitaa, mutta homma etenee. Kiitos. Se oli siinä.